vaan Suomen kansa. Mä oon Jukka Rasila, TV:stä tuttu kuminaama. Muistat mut varmaan, kun tunnustin, ennustin, olin pahempaa luvassa. Olin nuorten kanssa pahassa pulassa. Nyt on taktiikkaa, mulla on tekniikkaa. En oo eilisen teeren poika, mä suojaan ja niittaan. Sit kun on aika, mä oon valmis. Teen mitä tarttee, revin aina vaikka halki. Se on Ricky Baby in the house. Viime kauden toiseksi parasta pääos. Ja taksen reikä naama, Juri Kakka, Vampi Vaalimaata ja Jone Riksusta. Mä oon valmis nyt ihan mihin vaan, mitä ohjaaja ikin saa. Mielen omassa pääkopassaan, anna tulla vaan kokeillaan. Teatterikoulun opella framille meitsit onnistaa. Hei vaan, mä oon Iina Kuustonen, 26V, kaunis ja kultainen. Oot tutun kuulonen, ku Anssi Kukkonen, mut nousee ukkonen, jos alat kukkoile. Nyt kaikki kuulolla, ku alan hommiin. Seniori tulee pääty takakonttiin. Se vaan on niin, kun vedä roolii. Taistelu ilme päälle, mä huudan onkin. Puolitoista tuntia suora lähetystä. Se tietää hikoiluu eikä mitään käsitystä, mitä milloin tapahtuu. Lauantai-iltaisin tanssi katso kuka tippuu. No mun ei tarvitse varmaan edes kertoa kuka mä oon, kun kaikkihan sen tietää viime kauden voittaja on. Mä oon nuori ja komee, lisäks päästäni nopee. Meikän ikä loppu sukupolvi uhaksi kokee. Löytyy bokserit, aamutohvelit, CD, keittokirja, tortun kostutin. Jos haluat menestyy, ota malli. Nyt jengi liittää jonoks asti Porturalliin. Onneks on huija, kun huijat pitää yhtä. Just niinku viimeks, mä en oo tyhmä. Mulla on ässä hihas ja blondi vitsit lahkees. Räppätlin voitais, katsotaan kiel riittää lahkeet. Mä osaan impro ja osaan myös laulaa. Ei kyllä lupa menestyy, mut sale pääsee nauraa. On uus sääli, joten anna mulle breikki. Mä kohti hieno heiti, en oo todellakaan sulle baby. Uutta verta ja uusia naamoja. On napa piri hero, en pelkä siis kaamosta. Enkä sitä, et mitä tehdä, mitä pitää. Heitä löylyä vaan lisää. Tuutte näkemään, miten näin on, mut alkaa pätemään, kun nykyään ei tiedä, miten kätellään. Me vanhat kävellään, nuorten yli tosta vaan. Ei pääse kostamaan, kun nopeasti ne kolkataan. Kutous, puolitoista tuntia, suora lähetystä. Se tietää hikoiluu, eikä mitään käsitystä, mitä milloinkin tapahtuu. Lauantai-iltasi, katsi, kato, kuka tippuu. Se on K-R-I-S-T-A, joka tulee tiputtaa, kaikki muut niputtaa. En anna sääliä, mä tulin voittamaan. Kun palaa käämi, tervetuloa koittamaan. Vaikka on misu, ei kansi hämäntyy. Tää tyttö osaa jipot äkkiä, se takki kääntyy. Ja sit kun kääntyy takki, heilahtaa myös tukka. Sit kun alkaa räppi, matsi antaa tulla. Mä oon ollut kuuluisa jo tosi monta vuotta. Sen takki en aio aikasi pudottaa. Aion voittaa, sano kuka mitä vaan. Löytyy feimiä ja montaa eri valuuttaa. Lähti tukka ja putos pikku takki. Löytyi tilalle oma sisäinen lapsi. Nyt varoituksen sanan kande varautuu. Koska tän lapsen suusta raikkuu totuus. On ollut ykkösellä, kolmosella teatterissa, DVD-llä, firmabileissä. Muistat sä toisin kuin ton Jaakko Saari luoman? Sen vanha maarikuoman, pitä sanoa varmaari toukan. En halu kerskuu, mut on vaan paras. Mitä eilen tapahtui? Aamulla oli kynsilakkanavas. Ja tuutte näkemään, lupaan jo etukäteen. Tehän teille paras show! Me ollaan. Nuorempi, vanhempi, rumempi, paljon komeempi. Me ollaan. Huonompi, parempi, kysempi, paljon hauskempi. Me ollaan. Nuorempi, vanhempi, rumempi, paljon komeempi.